moikka! Tänään käydään nyt sitten läpi tämä meidän kasvoveden käyttö. Viime videolla käytiin se puhdistusemulsion käyttö. Eli kasvovesipuhdistusemulsio yhdessä muodostaa se meidän ihohoidon perustan ja sen rutiinin, jota olisi hyvä joka päivä noudattaa ja käyttää. Iltaisin puhdistusemulsion jälkeen käytetään kasvovettä ja aamulla riittää sitten pelkkä kasvoveden käyttö. Tällähän on monia hyviä vaikutuksia, eli tämä tasapainottaa sitä ihon pH-arvoa, sen lisäksi sitä kosteuttaa, lisäksi sitä supistaa niitä ihohuokosia, jotka me ollaan sillä putsarilla avattu, kun me sitä emulkoitiin sinne iholle, ja sen lisäksi tämä tuo sinne semmoista kosteutta. Ja tämä on myös siis alkoholiton. Ja nythän tarjouksessa on tämä ruusun tuoksuinen, eli tämä miedosti ruusulle tuoksuva kasvovesi. Ja käytetään kahdella tavalla oikeastaan voi käyttää, eli joko niin, että laitetaan tämmöiselle meikkilapulle, tämmöiselle puhdistuslapulle muutama 1,5 painallusta, ehkä painalluskin riittää. Ja pyöritellään se tänne kasvoille kauttaaltaan, voi laittaa joka paikkaan ja mielellään niin, että se ihon pinta jää vähän kosteeksi. Silloin se iholle antaa siitä sit niitä tarvittavia kosteuttavia ainesosia. Toinen vaihtoehto tälle käytölle on se, että otetaan kasvovettä kämmeneen ja sitten se laitetaan molempien käsien kautta taputellen tänne kasvojen iholle. Eli tässä on oikeastaan 2 vaihtoehtoa, miten tätä voi käyttää. Ja kun se ihon pinta on hyvin puhdistettu sillä puhdistusemulsiolla, niin silloin tämän voi tosissaan ihan hyvin käsienkin kautta sinne kasvoille laittaa, tasapainottamaan sitä pH:ta, kosteuttamaan ja supistamaan niitä ihohuokosia, koska meidän tarkoitus ei ole enää tuolla lapulla puhdistaa niitä epäpuhtauksia sieltä niinkään paljon, vaan tosissaan tuoda sinne sitä kosteutta. Eli tarjoushintaisena nyt tässä maaliskuussa muut saa tilata, ja kuten lupasin, niin kasvoveden tai puhdistusemulsion tai molempien ostajalle sitten annan kaupan päälle semmoisen ihanan meikkisienen. Kiitos kun katsoit ja moikka!